Terveisiä tuossa kaapilta jälleen kerran. Mukava näin kesän kynnyksellä olla täällä teidän keskellä. Kesä tekee tuloaan ja vaikka olemme päässeet tietyllä tavalla yhdestä pitkään meitä vaivanneesta asiasta, koronaviruksesta, nyt meidän tuntojamme tavalla tai toisella painaa tuo sota tuolla Ukrainassa, joka koskettaa meitä varmasti jokaista tavalla tai toisella. Olimme eurooppalaisina tottuneet ajatukseen, että Euroopassa ei enää olisi sotia, että me olisimme päässeet sen vaiheen ohitse ja diplomatian ja normaalin vuorovaikutuksen kanavilla asiat voitaisiin aina hoitaa, vaikka ne olisi vaikeitakin, mutta tämä sota osoitti sen, että näin ei valitettavasti ole. Valtava määrä inhimillistä kärsimystä ja nimenomaan viattomille osapuolille koituu aina sodasta. Mutta ihmisen syntiin lankeemuksen luonne, sen seuraukset näkyvät monella tavalla. Ne näkyvät myös sotina. Meillä tuolla kaavilla oli viime viikolla vierailemassa Marttyyrien äänen Mari Palomäki, joka esitti elokuvan uskonsa takia vainontuista ihmisistä ja kertoi heistä laajemminkin siitä. Se oli hyvin koskettava elokuva ja esitys. Ja on hyvä, että tällaisia asioita tuodaan julki. Ja on hyvä, jos marttyyrien kohtalo viestii meille sitä Raamatun totuutta, että olipa olosuhteet minkälaiset tahansa, Jumala pitää meistä huolen kaikissa tilanteissa. Mutta tässä marttyyriasiassa vaanii kuitenkin vaara, johon törmäsin muutamien seurakuntalaisten osalta, kun he juttelivat kokemuksistaan tämän esityksen jälkeen. Nimittäin se, että me alamme ajattelemaan, että kärsimys ja väkivallan kohteeksi joutuminen on jotenkin arvokkaampaa. Eli joita vainotaan, jotka kärsivät uskon tähden, ovat jotenkin Jumalalle rakkaampia kuin me, jotka saamme elää rauhassa hyvinvoinnin keskellä palvella Herraa. Ja jos tämä synnyttää syyllisyyttä, niin kuin tälle henkilölle, joka minun puoleeni kääntyi ja jutteli tästä, niin silloin on ymmärretty jotakin väärin kristinuskosta. Me olemme Jumalalle, jokainen meistä, yhtä rakkaita ja arvokkaita. Meistä on maksettu aivan sama hinta jokaisesta meistä, Golgatan keskimmäisellä ristillä. Aivan riippumatta siitä, viekö elämämme Jeesuksen omana meitä kärsimyksiin, vankiloihin, kidutukseen ja jopa marttyyrikuolemaan, vai salliiko se meidän elävän hyvinvoinnin ja yltäkylläisyyden keskellä rukoillen ja työtä tehden. Kumpikin on Jumalalle yhtä rakas toimintamuoto. Meidät on kutsuttu erilaisiin tehtäviin ja osa meistä joutuu, niin kuin sotivassa armeijassakin, osa asetetaan etulinjaan taistelujoukkoihin, jotkut taas asetetaan huoltotehtäviin taakse. Kummatkin tehtävät ovat tärkeitä, arvokkaita ja välttämättömiä menestyksekkään sotatoimen on saavuttamiseksi. Me hyvin helposti mittaamme inhimillisillä mittareilla suorituksia ja tästä myös kärsimyksestä saattaa tulla hyve meille.
Olen täällä puhunut jo monta kertaakin hyveestä, miten se muistuttaa hengen hedelmää, mutta sen juuri on kuitenkin ihmisen omat suoritukset. Kärsimyksestä ja tuskasta saattaa myös tulla hyve, jonka kautta ajattelemme, että Jumala mielistyy meidän suorituksiin, kun me oikein kärsimme ja teemme elämämme vaikeaksi, usein omin toimin, niin Jumala jotenkin ihastuu tähän aivan erityisesti. Mutta näin ei ole. Me olemme rakkaita Jumalalle Jeesuksen Kristuksen tähden, emme suoritustamme tähden. Ei edes marttyyriyden ja vainotuna olemisen tähden, vaan sen vuoksi, että Jumala rakastaa. Amen. Tämä Ukrainan sota on nostanut esille myös kristinuskon näkemyksiä. Venäjällähän tämä patriarkka Kirill, eli Moskovan patriarkka, joka on Venäjän ortodoksisen kirkon johtaja, on hyvin vahvasti tuonut kantansa julki, että hän on Putinin puolella ja tämä sota on Jumalan siunaama, ja hän kutsui Putinia Jumalan suureksi ihmeeksi jossain haastattelussa. Venäläisyyteen kuuluu tietyllä tavalla ja ortodoksisuuteen tällainen kärsimyksen korostaminen. Ja tästä oli hyvä kuvaus tuossa Suomen Kuvalehdessä. Edellisessä numerossa eräs toimittaja kertoi, että hänen moskovalainen ystävättärensä oli mennyt Moskovassa ortodoksisen kirkkoon ripittäytymään papille. Ja hän oli kertonut tälle papille, että häntä ahdistaa tämä Ukrainan sota ja hän miettii koko ajan, mitä hän voisi tehdä näiden ihmisten auttamiseksi. Tämä pappi oli sanonut, että on synti edes ajatella, että voisi vaikuttaa maailman menoon millään tavalla. Meidän osamme on kärsiä ja hyväksyä sen, mitä Jumala on säätänyt ja mitä Jumala on asettanut. Ja tähän, mitä Jumala on asettanut, kuuluu myös tsaari, eli maan johtaja, tässä tapauksessa Putin. Jumala on hänet asettanut tekemään sen, mitä hän tekee. Ja kansan perusvenäläisen osa on kärsiä ja sopeutua siihen. Eli ortodoksisessa uskonnossa tämä kärsimyksen logiikka ja tuossa venäläisessä ajattelussa on nostettu korkealle. Eli kärsimys on niin ihmisen, hurskaan ihmisen osa. Ja jos vertaamme ortodoksista kirkkoa toiseen valtauskontoon, roomalaiskatoliseen kirkkoon, jossa kummassakin on pyhimyskulttijärjestelmä, eli pyhimyksiä, niin siinä, missä roomalaiskatolisen kirkon pyhimyksissä on sekä uskonsa vuoksi kärsineitä, marttyyreitä, siellä on myös runsaasti niitä, jotka ovat laupoiden töissä palvelleet, tehneet jotakin hyvää. Esimerkiksi äiti Teresa on nostettu pyhimykseksi. Sen sijaan Venäjän ortodoksinen kirkon kaikki pyhimykset ovat kilvoittelijoita ja kärsijöitä. Siis kärsimys on ikään kuin uskon korkein aste. Ja ajatus tästä sisältää myös sen, että ihminen ei voi kovin paljon vaikuttaa asioihin ympärillään, eikä se myöskään ihmisen tule yrittää vaikuttaa, koska ihminen silloin astuu Jumalan tontille. Tämä selittää tietyllä tavalla sen, miksi Venäjällä asiat ovat niin kuin ovat, ja miksi heidän noin syvemmältä tasolta on hirveän vaikeaa ajatella, että he kykenisivät vaihtamaan maansa johtajan. Heidän osansa on alistua, asettua siihen, mikä heidän osakseen on asetettu, mitä tsaari on hyväksi nähnyt. Tämä oli ainakin minulle hyvin avaava ajatus ja selittää aika paljon sitä näin läntisen ihmisen
näkökulmasta käsittämätöntä, mitä tuossa itäisessä naapurissa tapahtuu. Eli ihmiset ovat jo kasvatuksen kautta asettuneet ja heidän ajattelunsa on muokattu kärsimään ja sopeutumaan, koska se on ihmisen osa. Me taas emme kovinkaan paljon kärsi. Minä ainakin olen hyvin kärsimätön ja tartun hyvin nopeasti asioihin, jotka eivät minua miellytä. Usein liiankin nopeasti. Ja seuraukset on sitten sen mukaisia, mutta kuitenkin meillä on hyvin vahva käsitys siitä, että me voimme vaikuttaa asioihin. Ja mitä enemmän menemme läntiseen maailmaan ja ajatteluun, niin hengellisesti kuin yhteiskunnallisesti. Esimerkiksi Yhdysvaltoja, kun ajatellaan, sehän koko maa koostuu suurista tarinoista siitä, kuinka ihminen on tarttunut, tehnyt jotain, aloittanut jotain ja saanut aikaan jotain merkittävää. Samoin hengellinen opetus ja hengelliset todistukset ja tarinat kertovat siitä, kuinka Jumala on toiminut ihmisen kautta ja on tapahtunut, jota on syntynyt seurakuntia, on saatu aikaan jotakin. Olisi vaikea ajatella jossain amerikkalaisessa baptistiseurakunnassa todistuspuheenvuoroa, jossa joku kertoisi, kuinka hän on saanut valtavasti kärsiä, eikä mitään vastausta ole koskaan tullut. Se ei varmasti siellä avautuisi. Eli näin erilaisia meidän kulttuurimme ovat. Mutta Ukrainan sodasta riippumatta me olemme jatkuvassa sotatilassa hengellisesti. Me käymme sotaa vihollista, sielun vihollista vastaan, joka vastustaa Jumalan suunnitelmaa ihan maailmanlaajuisesti, mutta myös yksilö ihmisen osalta ja myös seurakunnan osalta. Kun me saimme armon uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapsiksi, ja niin meistä tuli taivaallista sotajoukkoa täällä ajassa, jolle Jumala on uskonut nämä operaatiot, mitä täällä pitää tehdä. Ja taisteluyksikkö, jonka kautta me toimimme, jonka kautta hän on kutsunut meidät palvelukseen, on seurakunta. Seurakunta on se yksikkö, jossa hän kouluttaa ja vahvistaa joukkoja, opettaa hengellistä sodankäyntiä, jossa seurakunta keskinäisellä rakkaudellaan ja yhteisellä näyllään kasvattaa ja vahvistaa toinen toistaan. Ja hioo toinen toistaan sillä tavalla, että toisen armoitus peittää toisen vajavaisuuden ja näin edelleen. Meistä tulee vahva taisteluyksikkö. Näin on Jumala tarkoittanut. Ja hengellinen sodankäynti on aina vihollisen tulilinjalla. Ja vihollinen kuitenkin tietää sen, että se ei pysty suoraan hyökkäyksellä hyökkäämään seurakuntaa vastaan. Samoin kuin hän ei suoralla hyökkäyksellä pysty hyökkäämään Jumalan sanasta ravintonsa saavaa uudesti syntynyttä uskonvaista vastaan. Mutta tämä ei tarkoita, että vihollinen olisi luovuttanut taistelun, vaan hän jatkaa taistelua, hän pyrkii etsimään murtokohtia, murroksia, soluttautumaan sisälle ja siitä sitten tuomaan hajaannusta, pääsemään meidän selustaamme katkomaan viestintä- ja huoltoyhteytemme Isä Jumalaan ja ajamaan meidät pakokauhuun. Luen tähän ihan täältä Raamatun tutun paikan täältä Efesolaiskirjeen luvusta 6 jakeesta 10 eteenpäin. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet.
Emmehän taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis upeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneena vanhuskauden haarniskaan. Olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Eli Paavali kuvaa tässä sota-asua, joka oli Rooman armeijan sota-asu. Rooman armeijahan oli tuona ja maailman ylivertaisin taisteluyksikkö, paitsi sen vuoksi, että se oli erittäin hyvin johdettu ja organisoitu, niin sen vuoksi, että se oli varusteiltaan ylivertainen. Sen sotilaiden taisteluasut olivat äärimmäisen tehokkaita, hyvin suojaavia, mutta kuitenkin sallivat liikkuvuuden. Eli tässä lähdettiin kupeet sivulla myötettynä totuuteen. Eli haarniska, joka tuli tähän eteen, ei suojannut näitä sivuja, mutta se suojasi tämän tärkeimmän osan ja se oli vahvin suoja. Se suojasi nimenomaan edestä tulevat suorat iskut vartaloa ja sydäntä ja sisäelimiä kohtaan, jotka ovat kaiken niin kuin elämän edellytyksiä. Mutta täällä sanotaan, että kupeet vyötettynä totuudella. Eli sivusta, vaikka harniska sinne ei ylettynytkään, oli myös suojattu, koska liikkuessa ja käsiä nostettaessa myös sivustat saattoivat paljastua ja avata mahdollisuuden iskeä sivusta. Ja tämä kohta, eli kupeet vyötettynä totuudella, kuvaa minusta erittäin hyvin sitä aikaa, mitä me nyt elämme ja minkälaisia vaaroja meillä uskovilla on. Nimittäin suorat hyökkäykset hengellisyyttä vastaan, niitäkin toki esiintyy, mutta ne eivät ole niin suuri ongelma meille uskoville, jotka tunnemme Jumalan sanaa ja ruokailemme siitä säännöllisesti. Ei meitä ateistien tai islamin tai hindun sanoma uhkaa. Se on niin kuin isku rintapanssariin suoraan edestä päin. Kyllä se kestää sen isku. Mutta sivustoista tulevat iskut vaativat totuuden suojaamista. Ja erityisesti tässä somemaailmassa, jossa liikkuu kaikenlaista tiedon varjolla olevaa näennäisfaktaa ja valheviestintää, on niitä alueita, jonka kautta vihollinen pyrkii ikään kuin valheiden avulla iskemään sivusta meidän sisällemme, tuottamalla salaliittoteorioita, valheellisia opetuksia, valheuutisia ynnä muuta. Ja näiden kautta se ikään kuin sivusta iskee tuonne panssarin alle. Ja tämän vuoksi on hyvin tärkeää, ei vain Jumalan sanan suhteen, vaan uutisoinninkin suhteen, pitäytyä totuudessa, eikä lähteä levittämään ja jakamaan kaikenlaisia juoruja ja valheita, koska niiden jakajalla on pyrkimys nimenomaan hajottaa meidän, päästä meidän puolustuksen sisälle. Ja täällä sitten mainitaan vielä kenkinä alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Eli Rooman armeijan sotilailla oli erittäin hyvät jalkineet, niitä on kaivauksista löydetty. Niissä oli
piikit pohjissa ne pitivät hyvin ja ne olivat hyvin liikkuvia, mutta myös jalkaa reittä suojaavia. Ja ne mahdollisti hyvin nopean liikkuvuuden. Eli sotilaan tärkeimpiä ominaisuuksia, niin kuin armeijankin, on suojaus, tulivoima ja liikkuvuus. Eli hyvä suoja vihollisen iskuja vastaan, tulivoima, eli aseet, joilla voidaan iskeä vihollista, ja kyky liikkua nopeasti niihin paikkoihin, mihin tilanne vaatii. Eli alttiuden kengät on meille uskoville annettu sitä varten, että meillä olisi liikkuvuus, että me pääsemme nopeasti sinne ja niiden luokse, jotka tarvitsevat juuri sillä hetkellä sanomaa Herralta, joiden sydämen ovella ehkä Jeesus juuri kolkuttaa. Meitä Pyhä Henki johdattaa, jos me olemme kuuliaisia tällaisiin paikkoihin. Meiltä kysytään niitä alttiuden kenkiä. Eli olemmeko me liikkuva taisteluosasto? Onko meillä liikkuvuutta? On aivan keskeinen. Ja tämä oli Rooman armeijan yksi tehokas muoto. Oli se tehokkuuden olennainen tekijä, että se oli hyvin liikkuvainen. Sen varusteet miesten jalkineita myöten mahdollistivat liikkuvuuden. Samalla kun ne suojasivat hyvin, ne kuitenkin tekivät heistä liikkuvia. Sitten täällä mainitaan Jumalan sana, eli miekka, on se aseistus. Eli armeija tarvitsee, niin kuin yksittäinen sotilaskin, tulivoimaa. Eli henkilökohtaista aseistusta, jolla voidaan iskeä vihollista vastaan. Ja tämä aseistus on Jumalan sana. Jumalan sana on niin ylivertainen ase, että vihollinen ei koskaan pysty sitä vastustamaan. Jos me julistamme Jumalan sanaa, niin kuin kirjoitettu on, saatanan täytyy väistyä. Kun Jeesus oli 40 päivää erämaassa kiusattavana, saatana yritti vääristelemällä Jumalan sanaa iskeä Jeesusta vastaan. Mutta kun Jeesus vastasi sanalla, niin kuin kirjoitettu on, hän joutui väistymään. Meillekin on annettu uskon lahjana Pyhä Henki avaamaan tuota käyttöjärjestelmänä tuohon valtavaan aseeseen Jumalan sanaan. Sen edessä vihollinen on voimaton. Ja täällä mainitaan vielä tämä kypärä, pelastuksen kypärä. Eli vanhurskauden haarniska. Vanhurskaus on pohjaltaan sitä, että on tietoinen siitä, että on Jumalalle kelpaa. Vanhurskas on Jumalalle kelpaava. Hän ei ole virheetön ihminen. Minäkin olen vanhurskas, en virheettömyyteni takia, vaan sen takia, että Jeesus Kristus kuoli minun puolestani ja minä olen ottanut hänet vastaan. Kaikki ne vikoineni, joita on paljon, olen kuitenkin vanhurskas. Tämä kilpi, haarniska, suojaa minun elämälle tärkeitä elimiä, hengellistä elämääni suojaa tämä tietoisuus, että minä olen vanhurskas, niin kuin se suojaa sinua. Ja pää, jossa on meidän ymmärryksemme, kellä sitä on, ja sitten aistimme, keskeiset aistimme, näkö ja kuulo, on pelastuksen kypärällä suojattu. Vanhurskas ihminen, joka on tietoinen vanhurskaudesta, on pelastuksestaan tietoinen. Hän tulee tietoiseksi siitä, että hän on pelastettu. Ja silloin vihollisen hyökkäykset pään alueellekaan, johon isku kaataa taistelussakin sotilaan välittömästi, eivät pysty häntä kaatamaan, koska hän tietää olevansa pelastettu.
niin kuin Job sanoi, minä tiedän, että lunastajani elää. Koska vihollinen pyrkii pään alueelle iskemään meidän tunne- ja tietomaailmaan, osoittamaan meidän kelvottomuuttamme. Ja silloin on tärkeää, että meidän pää on suojattu pelastuksen kypärällä. Tietoisuudella siitä, että minun lunastajani elää, minä olen Jeesuksen Kristuksen oma. Sodan käynnissä on aina se, kun käydään rajallisilla resursseilla sotaa, niin kuin vihollinenkin käy toisin kuin Jumala. Jumalalla on rajattomat resurssit. Hän pystyy tekemään vaikka mitä yhden ihmisen pelastamiseksi. Vihollinen sen sijaan joutuu keskittymään aina niihin kohtiin, mistä hän saisi parhaan tuloksen. Sen takia vihollinen ei hyökkää suoraan päin linnoitettuja asemia. Esimerkiksi minä, joka olen ollut 30 vuotta kohta uskossa, niin vihollinen ei tule minulle sanomaan, kun minä lähden tästä, että menen nyt Matti ryyppäämään tuonne kapakkaan. Koska hän hyökkäisi linnoitettua asemaa vastaan. Hän ei tule suoraan sillä tavalla, vaan hän pyrkii etsimään suojauksen saumakohtia ja myös otollisia hetkiä ja tilanteita meidän sielumme säätiloista, milloin meillä on huono hetki, milloin meidän elämämme kohdistuu vastoinkäymisiä, niin niissä kohtissa vihollinen pyrkii tulemaan läpi. Kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen marraskuun viimeisenä päivänä 1939 ja alkoi talvisota, vihollinen aloitti sodan koko rintaman osuudelta, aivan tuolta Jäämeren rannalta aina Karjalankannakselle asti. Se pyrki koko rintamalta mitalta läpi. Mutta hyvin pian vihollinen huomasi, että sen joukot ja sen voima ei riitä tuolla Laatokan pohjoispuolella, jossa tiestöä oli vähän, jotka oli pääosin korpierämaita. Ja kun talvi oli vielä runsas luminen ja kovan pakkasen säätila vallitsi Suomessa, niin vihollinen tajusi, että se ei sieltä pääse läpi. Sehän kokikin suuria tappioita tuolla Suomussalmella ja näissä Laatokan pohjoispuolella suuria mottitaisteluissa menetti valtavasti voimaa. Vihollinen ei jatkanut siellä hyökkäystä. Se tajusi, että sen voima ei kerta kaikkiaan riitä näitä alueita tulla läpi. Sen vuoksi vihollinen keskitti kaikki voimansa Karjalan kannakselle, jossa oli vahva tiestö ja vaikka oli talvi, niin hyvän tiestön vuoksi heidän motorisoidut osastot pääsivät siellä oikeuksiinsa. Ja he keskittivät Karjalan kannakselle koko voimansa ja tapahtui sitten niin helmikuussa, että tuolla Summassa Lähteen lohkolla he saivat merkittävän läpimurron, kun suomalaisten joukot olivat kuluneet ja väsyneet ja nimenomaan tykistön ammusten puute oli keskeisenä tekijän syynä siihen, että Suomi ei pystynyt tekemään vastaiskua. Ja siitä sitten tuli läpimurto, joka johti aivan tuonne Viipuriin asti ja vasta rauha 13. maaliskuuta 40 sitten lopetti tämän. Eli vihollinen, myös sielun vihollinen, toimii tällä tavalla. Ja sielun vihollisella on eräs ominaisuus ja oikeus meihin ihmisiin, vaikka olisimme uskossakin. Nimittäin vihollisella on rajaton pääsyoikeus meidän sielumme kirjastoon. Jumala ei ota häneltä meitä kirjastokorttia pois, vaan vihollinen voi esteettä etsiä meidän päästämme muistoja, tietoja,
kokemuksia, tunne-elämyksiä ja käyttää niitä oman sotatoimiensa ja propagandansa edistämiseksi. Ja näin uskovana olen monesti huomannut sen asian, että vihollinen myös pyrkii hyödyntämään sääolosuhteita. Eli niitä tilanteita, jolloin meidän elämässämme on sateisia hetkiä, pilvisiä päiviä, mieli on vähän maassa ja on ehkä koettu vastoinkäymisiä. Kun olemme pettyneet ihmisiin tai tilanteisiin ja asioihin, olemme huomanneet omaa vajavaisuutta, unelmamme ja toiveemme ei ole toteutunut. Niissä kohdissa vihollinen iskee läpi. Ja se iskee tunnekärki edellä, eli hänen panssarijoukkonsa ovat meidän tunteemme. Niillä se murtaa meidän linjamme, ja kun se saa läpimurron, se alkaa syöttämään täältä muistimme kammioista tapahtuneita tosiasioita, muistoja ja faktoja, joilla se pyrkii osoittamaan, että eikö olekin näin, että silloin teit näin ja näin, ja näin kelvoton olet, ja niin edelleen. Ja pahimmillaan tämä voi johtaa meidät pakokauhuun, ahdistukseen, menetämme viesti- ja huoltoyhteydet päämajaan, eli Jeesuksen Kristukseen. Me hätäännymme, ahdistumme ja alamme tuntea, että olemmeko ollenkaan uskossa, että kun päämaja ei vastaa meille mitään. Hyvä esimerkki tästä oli äitien päivän aikana tai äitienpäivän jälkeisellä viikolla eräs seurakuntalainen sisar, tuollainen eläkkeellä oleva, soitti minulle ja vuodatti sydäntään ja sanoi, että hän on menettänyt, että hän on huono äiti ja myös huono uskovainen. Mä sanoin, että mihin tämä tuntemus perustuu. Ja hän sanoi, että hänellä on 2 lasta. Ja niillä lapsia, ja kumpikaan heistä ei tullut äitien päivänä käymään. Ja sitten hän alkoi sanomaan, että hän on huono äiti, että, ja kertoi muutamia tapauksia menneestä elämästään siitä, kuinka hänellä ei ollut aikaa lapsilleen ja kuinka hän teki työtä kovasti näiden asioiden. Ennen kuin joutui arkea pyörittämään ja niin edelleen. Jotka oli sinänsä totta olevia asioita. Mutta sitten kun me jatkoimme keskustelua, niin mä kysyin häneltä, että no mikä, oliko siihen joku erityinen syy, että nämä lapset ja lapsenlapset eivät tulleet kyllä äitinpäivänä. Hän sanoi, että no kummankin perheessä on koronaa tulleet. No sanoin, että hetkinen, mitä korona näissä perheissä todistaa sinun äitiytesi laadusta? Ja kun hän alkoi sitten miettiä, niin hän tajusi, että näinhän se on. Eihän sinne liity mitenkään asiaan. Mutta tässä tapahtuu juuri tuo, mitä kuvasin. Vihollinen tunnekärjellä sillä, että tämä ihminen oli pitkään, kokee tietynlaista yksinäisyyttä ja on paljon odottanut lastensa vierailua kotiin ja satsannut siihen ja saakin sitten vahvan pettymyksen. Niin tämän tunteen läpimurtoaukosta vihollinen alkoi syöttämään näitä vanhoja muistikuvia asioista, jotka sinänsä olivat tapahtuneet aivan niin kuin hän kuvasi, mutta jotka eivät millään tavalla liittyneet siihen, että mitä silloin sillä hetkellä, eli viime nyt äitienpäivänä tapahtui. Eli siihen, että kummankin perheessä oli korona. Minä sanoin, että eikö. Ennemminkin ole niin, että sinun lapsesi osoittavat juuri rakkautta sinua kohtaan, kun eivät korona päällä ollessa tule vaarantamaan sinun terveyttäsi. Ja näin me löysimme pikkuhiljaa sen tasapainon tähän asiaan. Eli varmaan tuttu tilanne meille jokaiselle. Vihollinen käyttää tätä meidän hetkittäisiä tunnetiloja murtaakseen meidän
panssarimen, tai hän ei pysty niitä murtamaan, mutta hän pyrkii etsimään liitoskohtia niistä. Niin, ja tuomaan näistä läpimurroista sitten faktisia tosiasioita, osoittamaan, että kiistaton tosiasia on, että sinä olet kelvoton ja olet tehnyt sitä ja sitä, ja väitätkö, että et silloin tehnyt näin ja näin, ja väitätkö, että et silloin sanonut näin ja näin, ja kuinka tuollainen mies kehtaa nyt saarnaajana olla, että olen jo pitkään ihmetellyt sitä. Niin näihin kun lähtee, ja jos hän pääsee tuottamaan meille tällaisen sielullisen pakokauhun, niin me ahdistumme ja siinä tilanteessa saattaa katketa huolto ja viestiyhteydet Isä Jeesuksen Kristukseen. Ja sen vuoksi nuo läpimurrot on torjuttava välittömästi toteamalla, että aivan totta puhut, mutta silti Jeesukselle rakas. Kaikki tuo on totta, mitä väität, mutta silti Jeesukselle rakas. Sille hän ei saa mitään, koska se on Jumalan sanan mukainen tuomio ja lauselma. Vihollinen ei jätä meitä rauhaan. Se vyöryttää meitä tilanteita kaikilla mahdollisilla tavoilla. Se pyrkii uutisoinnin ja ja kaiken maailman pahuuden kautta todistamaan, ettei Jumala meistä mitään välitä. Mutta kun Jumalan sana sanoo, että hän välittää, niin hän ei tälle todistukselle voi mitään. Ja me voimme tämän vuoksi olla levollisin mielin ja nojata koko painollamme Golgatan työhön. Silloinkin, kun hetken tunnetilat aiheuttaa vihollisen läpimurtoja meidän etulinjaamme. Kun me vain pysymme hänessä, hän pysyy meissä, niin kuin Raamattu sanoo. Hän ei jätä niissäkään hetkissä meitä yksin. Vaikka aallot tuntuisivat nousevan kuinka korkeiksi ja pakokauhu valtaisi meidät, me voimme koko painollamme luottaa hänen sovitustyöhön. Käydään rukoukseen. Rakas taivaallinen, kiitos siitä, että pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa sinä kutsuit meidät pelastukseen ja varustit meidät täydellisellä sota-asulla, joka suojaa meitä vihollisen hyökkäyksiltä, joka antaa meille turvan kaikkea pahuutta vastaan. Ja kiitos siitä, että vaikka vihollinen joskus meidän vajavaisuutemme ja inhimillisen luontomme vuoksi saisikin läpimurtoja meidän hengen maailmaan, sinä olet voimallinen karkoittamaan nuo pahan palavat nuolet meidän elämästämme. Siunaa ja varjele tätä joukkoa, siunaa jokaista täällä olijaa ja anna heille yhä lujempi luottamus siihen, että he ovat vanhurskaita ja pelastuksen kypärän suojassa kulkevia. Vahvista jokaista uskossaan, siunaa tätä seurakuntaa, anna sille armolahjojen koko kirjo ja viritä nämä lahjat palaviksi. Anna tälle seurakunnalle vahva keskinäinen yhteys, että se voi yhtenäisenä joukkona käydä niitä taisteluita, mihin sinä olet heidät lähettänyt tällä Kyyjärvellä, voittamaan sieluja ja keräämään saalista vihollisen aitoista. Kosketa jokaista täällä kaikissa niissä asioissa, minkä keskeltä he ovat tulleet ja jonka keskelle he menevät. Anna niin talouden, terveyden, ihmissuhteiden alueella ja myös hengellisen kasvun alueella tapahtua sinun hyvää ja vanhurskas tahtosi jokaisen osalta. Jää siunaamaan. Amen.